Moi. Mä oon Niko. Niko, sano jotain fiksua. Jotain fiksua vai? Niin. Moi, mä oon Niko ja mä omistan tää kartano. Niko on kartanoherra. Koht tulee pata! Kun mä sano, et pomppaa, sä et kysy et miten, vaan sä kysyt et kui korkealle. Niko, puhuu sä aina huonoista jenkkileffoista nyysityillä kliseillä. Haistakaa nyt. Tuuli, tuu säkin kuvaa. Tää muija oikeesti pelottaa mua. Hei Iida, älä mua kuvaa. Ihan oikeesti. Pelkäät sä, Tuuli, että sä joudut YouTubeen? Että susta tulee kuuluisa. Musta sun kannattaa sitä ennen vaihtaa sun stylistia. Tommonen kulahtanut kirpparilta hankittu 5 euron katuunti ei välttämättä pura catwalkilla. No en mä sitä. Mä en vaan tykkää siitä, mitä me tehdään. Musta se on väärin. Hei, Tuulikirves kuumottaa. Ait sä feidata vai? Häh? Jengi on oikeesti ihan liekeis näistä jutuista. Mut jos sä haluat lähteä menemään, niin siitä vaan sitten! Entä jos jollekin oikeesti sattuu jotain? Jos jollekin oikeesti sattuu jotain, hei come on! Pitäisikö me alkaa tekemään jotain opetusvideoita vai? Herää jo pahvi. Mene sä, Tuuli, sinne pyhäkoululla olevan virsiä. Ja hanki samalla kuteet, joissa et näytä joltain roskiksia dyykkaavalla sossupummilla. Hallitus asetti tänään uusia leikkauksia eläkeindeksiin. Ennestään vuodelle 2019 kaavaillaan jo kansaneläkeindeksin jäädytystä. Moi! Moi. Jäätävä fillari. Onks toi antiikkia? Ei että sulla on hieno pullokokoelma. Myyks noin mulle? Toi äijä haisee! No voi. Nyt fillari kaatu. Pitäisikö papa hankkia apupyörä?
Mulla fäit tekovit kotiin. Hei, älkää tehkö pahaa. Mulla on vitonen, mutta saatte kaikki noin pullot. Voi kyynel. Hakatkaa se. Mitä sä siinä tuttipullokaan rupeat riehumaan? Varo, et satuta ittees. Vaari alkoi rakeen. Väkstakoppa on pelottava. Niko servas ton äijän. Tappakaa mut. Tappakaa mut! Jättäkää se rauhaan! Mitä? Tytön kantti kestänyt 6 poikaystävällä jätin katuun. Mitä sä hippiäinen siinä oikein rupee tuhoamaan, hä? Antakaa sen olla! Se ei ole tehnyt mitään teille! Sä oot oikeesti ollut turpaas. Mitä vittuu, Tuuli? Onko se ihan pimeä? Lopettakaa, saatana idiootit! Sä haluat kuolla vai? Häh? Onnistuu! Heikko ja avuton. Niko hei! Pidä sinä turpas kiinni! Ai! Ai! Jos mä vielä näen sut näillä kaduilla, Niin mitä? Meni ohi. Ei kyttiä edes kiinnosta. Mitä sä oikein tuijotat? Eihän mä mitään. Ei sun tarvii. Kyllä mun nyt vaan tarvii. Semmosta. Jep. Miksi sä käskit Niko tappaa sut? Meinaa. Oon mäkin sitä joskus miettinyt. Että olisi helpompi, jos mua ei ois. Mut en mä oo sit uskaltanut. Ei sun ikäisen pitäisi tommosia miettiä. Sulla on vielä kaikki edessä. Siksi kai mä niitä just mietinkin. No ollaan mekin kanssa. Ollaan.